No niin, ja neljännen juomatestin vuoro, eli tässä olisi tämmönen, onko tämä nyt metsytalousolut kuin, jonka nimi on Imported Beer Solla. Sitten jos lukee Cerveza 3, niin tämä on vähän samannäköinen puteli, mikä on siinä Corona Extrassa, minkä testasin sen Nortin luona silloin, kun kävin sen luona siellä Rautavaaralla, niin tämä puteli vähän muistuttaa sitä niin. Mutta tehdäänpä pikimmittä höpinöitä sitten testi tälle juomalle. Kyllä tässä on ihan samankaltainen maku, mikä tuossa Saku Kuld testivideossa, minkä tuossa ihan ensimmäisenä juomatestivideossa tein. Ja tää on ihan muutenkin Karjala oluen maku tosiaan tässä, niin tää on ihan jees. Tässä tosiaan sanotaan, että product of Mexico, eli tää on meksikolaisolut tosiaan, niin jees, kyllä tääkin saa arvosanaksi 3,5/5, eli tää on ihan jees. Ihan jees ollut tämä, niin kyllä. Tän jälkeen ei tosiaan tuu enempää noita näitä juomatestivideoita. Tää on sitten viimeinen, eli neljähän niitä tuli tehtyä tässä illan aikana. Mutta näihin tunnelmiin ja Cerveza-maisiin kuviin täältä jälleen. Morjens vaan!